Hyvä. Nyt seiso sillä paikalla, pidä remmen tästä kiinni. Ei haittaa, vaikka remmi kiristyy välillä. Mä yritän leikkiä. Pysy paikalla vaan. Oi, muti meni. Oi, täällä. Muti meni. Yli hyppäs. Ootko pitänyt näin? Sami! Täytyy ottaa koppi tommosesta koirasta. Ja sieltäkö? Eihän tätä voi nyt leikkiä ollenkaan, kun tää on tämmöstä kohellusta. Voi jumalauta. Ei. Nyt täytyy olla varuilla, ettei se hyppää yli sieltä. Sami! Savi vai Sami? Sami. Teillä on joku leikkijuttu, mitä mä en tiedä. Anna se pallo mulle. Katoahan. Ui! Se riittää, että mä en Sami, tää! Miten? Pitää haistella sitä. Tarttu hampaisi ohi mene vahingossa. Millä sä luulet, että se leikkisi paljon? Hyvä. Tässä huonon. Aha. Tämmönen missä on puolet. Sä saat koittaa sillä. Se hyppää mulla yli sitten vaan. Joo. Se oli se yhden häkelys, kun yhtäkkiä tulee tähän näin. Mitä tästä niin? Oi hieno! Hyvä, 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 hyvä. Oi! Ei. Aloit loukata itse koiraa. Katsotaan isompi. Joo, ei tää. Enää tänne.